Joo. Ihan saatana hyvä puhelin. This is Toni Öyry, Finnish archipelago. He's about to catch a fish. Se on unbelievable, man. Mulla on vielä mitä räikkä tosi kireä. It's huge. Kirjoita haavi. Fucking ei, man. Missä se on? Kuva. Täältä saa Reuters. Reuters. Tuu kuva nyt pois. Kyllä se näkyy. Ile jännitä vähän haba. Lihakset näkyy jo. Joku vitun pieni sluikka saatana. Pieni paska saatana. Tää oli suuri hetki. Wow! Jumalauta, mässi kokonen. Saatana. Ile haavi! Menee se. Hei, sääntö numero 3. It's between a man and an animal. Hei. Jumalauta. Yes! Tää on kyllä vittu, tää on flabää juttu, tiiäks niinku uusi hengennostatus tähän. Yeah.